Olli Bike Worldilta morjesta. Esittelen tässä edessäni olevan HS550 lumilingon. Linko on Hondan mallisarjasta pienin, mutta ei vaatimattomin. Laitteessa on kuitenkin melkein 3,5 kilowatin moottori ja heittotehokin on 8 metriä. Työleveys 50 senttiä. Laite painaa alle 40 kiloa, jolloin se on niin kuin todella kevyt käsitellä. Laite käynnistyy vetonarusta, ryyppy löytyy täältä vasemmalta ja tappokatkaisin tästä oikealta. Koneen edestä katsottuna niin laitteessa kumiset telat, jolloin esimerkiksi laattapihat tai terassit tai vastaavat, niin lumi lähtee niistäkin helposti naarmuuntamatta pintaa. Vaikka kone onkin pieni, niin kyllä tällä pystyy silti tekemään ihan isonkin pihan. Tervetuloa vaikka Bike World Vantaalle, kun lumet tulee niin kokeilemaan, niin näette, että tämä on ihan pienestä koostaan huolimatta täysverinen lumilinko 4 vuoden takuulla. Kiitos.